Ystävyys on enemmän vaan kuin yksi sana. Ystävien kanssa opit kaikkea, mitä tarvitset elämässä. Tärkein ystävyys ei tule koskaan katoa. Mutta jos se katoo, niin se ei ole sun tärkein ystävyys. Mä oon aina ihmetellyt, onko se pahempi asia, että sulla ei ole koskaan ollut kaverei, vai se, että sulla on aina ollut kaverei, mutta sä menetät ne kaikki. Äiti, iskä, mä tein pahaa virheen. Joo, hei, mitäs se kello ois? No en mä tiedä. Aha. Joo, eiku siis, jos sen takia vaan kysyin, koska tänään sunnuntai bussit ei... Joo. Vem var den här typen? Det var i alla fall min första tanke när jag träffade honom. Det enda han talade om var hur kul det skulle bli på någon fest han skulle på kvällen. Tänka sig att min bror skulle på exakt samma fest. Onko sun tulta? Förstås måste han lämna sin telefon där. Hej! Se on ei se puheli. Sitten. Ei se mitään. Joo. Moro! Joo. Okei, eli siis. Hei, mennään. Eikö me nyt oo sulla yötä? Siis asia on nyt niin. Sitten mä ajattelin mennä yksin himaa. Mä en jaksais teitä. Älä jaksa! Sä lupasit, että me saadaan tulla teille, kun sä asut niin lähellä näitä bileitä. Tilatkaa taksi. Tee meidän lasten rahaa. Meidän pitää kävellä 10 kilometriä. Sä asut tuolla kulman takaa. No, kävelkää sitten, ei mua kiinnosta. Tänään mä oon chillaa ihan yksin himas. Sä lupasit, piste. Ja sä sanoit, että jos me ei päästä teille, niin meidän pitäis lyödä sua. Change of plans! No, jumalauta, tää ei oo eka kerta, kun tää tapahtuu. Edes sitä kertaa, please. Niin älä, sulla on niin iso kämppä, että sä et kuitenkaan huomaa, että me ollaan ai siellä. Se on se syy, miksi tää olette tuo meille. Kun mulla on niin iso kämppä. Ei! Kun me jaksat kävellä tänne, täällä on joku 100 kilsaa kotiin. No jääkää tähän sitten, ei mua kiinnosta. Mitä me ollaan oikein tehty, hei? Tiedättekö se mitä? Mä luulen, että ootte vaan katellisi mun helvetin isosta lompakosta. Siis ei oo totta! Sä oot 19 vuotta. Ja ajattelen, että tää ei ollut ainoa kerta, kun mä tein noin. Tällä kertaa mä puhuin jotain mun kaverin faijasta. Ainakin mulla on faija. Joka oli kuollut. Siis kun sun faijahan kuolisi jo syöpä. Ja jostain tyhmästä syystä mä menin vielä tekemään näin. Är du här ännu vaken? Varför kom du på festen? Festen. Samma fest som han där ena talade om vid bänken. Jag hoppades verkligen på att min bror hade gett hans telefon. Min bror verkar väldigt besviken på att jag inte var på festen. Min bror försökte övertyga mig om att jag skulle få vänner igen. Men då mamma tog livet av sig, så det påverkar mig. Men det borde inte styra mitt liv. Men då sa han något till mig som fick mig att tänka på saken. Du vet inte vad ensamhet gör till dig före det är för sent. Emme enää oksena. Oksena, yritä. Forssa se. Silminä mä katoin. Siellä oli muistoja. Mä yritin saada mun ystävät takas, mut kukaan ei halua olla mun kaveri, kun mä oon yks itsekäs paska. Painu vittuu! Då kom jag ihåg vad min bror sa om ensamhet, så jag vände mig om och ändrade på saken. Mä lähdin Turusta pois, koska täällä mulla on liikaa hyviä muistoja. Mä jätän tän äänittimen tähän, koska mä tiedän, että sä äiti ja iskä tuutte vielä tänne kämppään joku päivä, koska teillä on mua vaimet. Mut hei, mä tuun vielä takas. Bro, mihin sä oot? Sää! Ei jumalauta. Och det var så jag fick nya vänner. Och det var så han fick sina vänner tillbaka. Och det var så vi skapade en vänskap. Mä vai?